3 kertaa vuossa Akoilla oli kova homma, kun piti keritä lampaat. Mieluisin kerittämiskerta oli Perttulivilla. Silloin haettiin lampahat mehtälaitumelta kotiin. Puuttumattoman ruoan ansiosta olivat ne kasvattaneet pitkän ja puhtahan loimivilla. Toinen keritysaika oli helmikuussa Matinpäivävilla. Pimiöissä ja ahtaissa ketoissa karittuja ojottavat uuhet alkoivat varistaa villaansa. Silloin kahtottiin, että on paras ottaa pois se, mitä otettavissa on. Muuten ne menee kettahan aivan ihteestään. Keväällä uloslaskuyhteydessä kerittiin se 3. kerta, että lampahat pääsivät puhtahin pinnoin kasuvattahan parahan villaansa. Villa lajiteltiin eri tarkoitusta varten. Heti kerihtemisen yhteydessä erotettiin parhaat ja pitimmät loimivilloiksi. Villaknyytet laitettiin kuivaahan uunin päälle, etteivät ne homehtuisi ja haurastuisi. Kohta kun ulkotyöt loppuvat Mikkelipäivän aikoihin ja aloitettiin villain käsittely. Köyryn aikoihin olikin jo täysi kähy päällä. Kartat raksuttivat ja rukit sorisivat puoli yö. Kyllä maasti hävettää. Kun joutuu näitä kökkiä pitää. Ja vaivaahan ihmisiä. Mutta minkäs sille teet? 24 kaplahan päät on piettävä lämpimänä. Yksin ei kerran. Hyvällä tahajolla. Älä nyt on villäskään. Mielellähän mennyt sua automaan. Eikö tämä on meillekikö juhlahetki? On. Eikä vammaväellä liiemmälti joutuhetkiä olekaan, kun lapset ja lehmät on hoidettava. Miehet ne istuvat törröttää useasti grannin penkillä. Mutta jos sitä vain meikäläinen joskus meinaa juosta kujelmaan sakkaan skrannissa, niin kyllä siellä on heti pitkä liuta kakaroita perässä. Ei niin varkahin lähe, eikö ne huo? No asia on justihin noin. Mutta ei ne tänne kökkään tuu, kun niitä on kielletty tulemassa. On edes yksi ilta vapaata. Saa istua akkasakissa ja praatata vapaasti ilman miesten korvia. Miehillä on semmoinen hullu käsitys, missä naiset on päineen, niin siellä vain juorutaan. No asia on kyllä justiin noin. Ensimmäinen työvaihe oli villain nykkiminen. Tukkonen villoja otettiin käteen, puristettiin. Ja toisen käden hyppösillä nykittiin villalevyt mahdollisimman pieniksi. Kun useimmiten haluttiin langoista harmaita, täytyi valkiaivillain sekahan panna mustia. Jos ei omahan laumahan ollut siunautunut mustia lampahia, painelivat akat villaknyytty kainalossa ympäri kyliä vaihettamassa. Ja tuli samalla hoidetuksi toinenkin asia, saivat kyläillä. Ja villajuttu oli selvä alkoi ensi kertahan karttaaminen, joka useimmiten suoritettiin penkkikartoilla. Saattoipa akastahan pitää mieskin tarttua penkkikartan varten. Villan selvenemiseksi, karttaamisen keventämiseksi ja loistavuuden parantamiseksi pyyhkäsi karttaa ja villoihin lamppuöljyä linnuusulalla. Tämän jälkeen tuli taas uusi nykkiminen. Tarkoituksena oli saada villa mahdollisimman selväksi ennen lokeille karttaamista. Samalla se koittui mustat ja valkoiset, että langoista saatiin tasaiseen harmaita. Vielä varmistettiin asia heittämällä nykköset ilmaan. Lokeille karttaaminen oli yksi tärkeimpiä työvaiheita kunnollisen langan syntymiseksi. Huonoista lokeista ei hyväkään keherääjä saanut loimilangaksi kelepaavaa. Nyppyinen epätasainen lanka ei kulkenut kaiteen ravosta, vaan tarttu kiinni ja katkeili. Kun kankahanloimia alkoi keherätä, täytyi keherääjällä olla sormenpää tuntuma. Lanka ei saanut olla kierää eikä lievää. Liian kierä sykkyröi, lievä oli herkkä katkijaha. Kaikista keheräistä ei milloinkaan tullut loimilangan keherääjää. Loimilankoihin käytettiin paras pitkä villa, koska se piti kertaamattomana kestää kujottaessa. Kuteiseen kelepas huonommatkin villat. On tää vain mulla tässä touhuamista. 15 päät on kytkyä. 12 on pöydässä. Ja Vainiolla on tulossa lisää. Älä jumalan tähden. Onko sun asias taas niin? On. Vaikka eihän tuossa mitään outoa. Niinhän on ollut melkein aina. 17 vuotta on yhdessä oltu. 12 on valmista mulla. Näistä ei pysty paljon petraamaan. Ei totisesti pysty petraamaan. Kantaten on sylistä lähtenyt. Kun toinen pienempi on siihen sijahan tullut. Onpa käynyt niinkin, että
konttas 2 yhtä aikaa. Kun siinä isommassa oli se eltta, eli riissitauti. Eikö ne nykyisin sitä niin sanoo? Ei ottanut jalavoille, kun vasta 3 vanha. Ei se ollut tämän talon Leanteri silloin mikään nuori poika, kun ne tuon Eevan kanssa menivät naimisiin. Se oli niin hiljainen ja vakainen mies, että sitä kaikki ihmetteli. Miten se uskalsi sua tosiaan kosia? Mutta kyllä kissa kynnet löytääkö puuhun pitää. Mitä vielä? Eihän se uskaltannutkaan. Mutta kun sitten ei ole nyt tässä paikalla kuulemassa, niin mä nyt teille sanon, että minä siinä olin alulle panijana. Se nyt piti kyllä mun arvata, että sinä se viettelijä olet. Vaikka mitäpä, tuostako vain hyvää tulee? Joo, meitä oli siinä kotona tyttöjä niin paljon. Piikaksi siitä oli lähettävä. Mä en ollut vuottainen pää missään. Ei mua huvittanut. Eipä tietää. Sitten kun tulin tähän taloon, niin päätin, että tästä en lähekkään niin kuin jänes haavalta. Niinkö tiedätte? Oli tuo Leanteri komia kuin synti. Ja auttavainen. Ei sitä tarvinnut peljätä, vaikka se oli isäntä. Eipä tietenkään. Ei muuta kuin rakastaa vain. Oliko siinä sitä? No tottahan toki. Olipa tietenkin. Vaikka ei sitä rakkaudeksi sanottu. Oli vain tykkäämistä. Ei sukaan sitä nyt ennen maailmassa kehejattu puhua rakkaudesta. Ja eikö noilla ole sama toive? Niin tykkäämisellä kuin rakkaudellakin. Sanokaapa emäntä, miten te oikein menettelitte silloin, kun te Leanteri hurmasitte? Vai onko se salaisuus? On se nyt vähän sopimatonta. Alkaa mun nyt paljastaa tässä teille perheasioita. Mutta kun se on jo niin vanha asia ja kaikin puolin niin varmalla pohjalla, että kyllä sille kestää nyt jo vähän nauraakin. Kerro vain. Niin siinä sitten kävi. Se oli justiin römppäviikko tulossa ja piikanpestaajia oli liikkeellä laumottaa. Muakin oli kysynyt jo moni. Eikä mun ja Lekon asiat ollut estynyt siitä siihen. Tuumasin, että nyt on aika yrittää. Jos ei onnistu, niin otan pestin muualle. No niinpä tietysti. Sitten yhtenä lauantaina. Siinä köyrin alla. No niin toimeksi. Makasin mä molemmat tässä tuossa. Niin. Leanteri tuossa oviseinällä. Mä tässä takkaseinällä. Kuulinko Leko kähäni siellä vuoteessa? Hiivein lattiat yli. Menin Lekon vuotehen laidalle istuun ja sanoin, että meestä nyt vähän sinne. Kun ollaan tässä niin kylmäkin. Tuu vähäksi aikaa lämmittelemään. Tilaa se teki. Vähän liiankin paljon. Ja kun mä tylttysin lähemmäs, niin sen siellä läpättikö lampahaa saparo. Ei se käsiähän avannut, mutta sen tein minä. Sen arvaa. Aamuhun meiltä siinä meni. Ja mukavaa oli. Siinäkö se sitten oli kaikki? Mitenkä sitten kävi? Ei sitä nyt nuorelle tytölle passaa silti aivan kaikkia käestä pitäen neuvoa. Pitää sitä nähdä kunkin jotakin osata. Ja kyllä se luonto loput neuvoo. Mutta sen mä vain sanon. Ja kyllä se toisena iltana oli kulku toisinpäin. Kyllä se Leanteri tuli ja siitä asti se on tullut. Sen kyllä uskoo, kerran on 13 tulossa. Ootteko katunut kauppajanna? Eipä siinä katuminen auta. Kun kerran valitin jostakin asiasta, niin Mauro Leanteri sanoi, että jos on tautia, niin on omalla ottamalla. Tässä sitä juttua teille nyt tuli.
Naurakaa ne. Kun vanhaa ihmistä hassuttaa, että puhuu syvimmänkin salaisuutensa. Joo, kyllähän meilläkin on tarinamme. Mutta kun jos semmoista lahajaa kertoa, kun tulee. Ei oo. No ei sunkaan osa rakkaansa sisältä ja sen kummempia kaavoja olla kellään. Itse kukin kuhertaa mikä milläkin lailla tuhertaa, sanoo runoilijakin. Ensin peljätähän papineensa vähän aikaa. Ollahan mies ja vaimo, kunnes kuolema erottaa. Joukkoa tulee lisää ja saa vain virrentekijän kanssa laulaa, että työ ja meno levoton silloin, kun se parasta on. No kyllä, se on justiin noin. Ei se. Kustava Tummu, onko mikään asia muuttunut vaimoväen elämässä? Siitä ajasta, kun te olitte nuori. Oi hyvä lapsi, onpa tietenkin. Kaikki on aivan toista. Tarkoitan paremmin. Mikä nyt sitten on paremmin? Onhan noita nyt puutoksia vieläkin. Onpa tietenkin. Eihän ne puutokset milloinkaan loppu. Ennen mun nuoruudessa, kun tuli sairaaksi, se useihin tiesi kuolemaa, varsinkin lapsille. Oli niitä mullakin 10 lasta. 3 niistä vain jäi eloon. Oli niin vähän maitoinen, puolittain nälkähän kuolivat. Lapsivuoteheeseen silloin meni nuoria emäntiä tavan takaa. Puhuttiin juttua, kun 2 isäntää oli kirkolla tavanneet toisensa. Siinä oli tullut emännistä puhe. Aleksi oli kysynyt, onko sulla uutta akkaa vai leskenäkö oot? Aapa oli vastannut, että toinen on jo menossa ja 3. otan, jos tarve vaatii. 3. Minä kostansin niin paljon sen Tummuvainajan päälle. Paljon halavemmaksi oli tullut tämä uudenlaitto. Kumpi parempi, tieusti Aleksi. Tottahan se on aina parempi, joka elää. Ei siinä paljon tunteiltu. Niin siinä vain puhuttiin akoista kuin muustakin omaisuudesta. Ei ollut lääkäreitä eikä kätelöitä. Lapsen päästä jämmiä oli. Varmuskaksi niitä sanottiin. Saunoissa ne on minun ikäiseni melkein kaikki syntynyt. Tulirokko ja isorokko, jota rupuliksi sanottiin. Tappoi paljon ihmisiä. Oli se minusakin, mutta henkihin jätti. Merkkinsä se jätti, arpeja. Koloja on tuolla Ohtassa ja Krupillakin. Kehtaspa yksi kaupustelija minua kerran haukkuakin niistä rupulin arvista, kun on ostanut sen tavaroita. Se kysyi, että onko emäntä ollut pirun kanssa herneriihellä, kun on saanut koloja naamasta. Ei se ulkonäön päältä haukkuminen ollut mitään harvinaista ennen vanhaa. Ei, mutta kyllä tässä on nyt kahvineista tarta. Eipä tähän nyt tätä porovettä. Vai porovettä sä tuumaat meille juottaa? Jos on porovettä, niin minä ainakin sanon heti suoraan. Onko sulla Eeva tuota lamppuöljyäkö? Se on jo niin kovin vähissä, eikä nämä muuten millään selviä nämä villat. On sitä tuolla Porstunan konttuurissa, iso haustoopin potullinen. Mä käyn sitten hakemassa, mutta johan nyt estämään kahvi. Ei muuta kuin pööniä pannuhun lisää. Kaffihan on aina hyvä, jos ei sit ole liika paljon vetehen vain keitetty. Kyllä saat virkas pitää. Tämähän on aivan oikeaa talakuukaffia. Ja tääkö ryppää muutaman kupillisen, niin kyllä siinä silmä kirkastuu ja kieli laulaa. Eihän tämä ole mitään pariskunnan vettä, vai mitä mieltä te toiset on? Hyvää kaffia se on. Kun näin hyvää kaffia, niin toivois, että tuo kaula olisi vaikka Käläviälle asti. Maistus kauoo hyvältä. On tuolla Alinalla jutut. Miltä sä sitten näyttäisit, kun sulla kaula olisi Käläviälle asti?
Mutta kun oikein laihaa sikurivettä ja siinä vielä kaffimaitona kurri, niin kyllä se on polosta. Sehän on aivan sinistäkin. Niin, se on. Mutta hyvän kerman kanssa menee kyllä huonompikin keitos. Mutta sikuria kyllä pitää muutamat niin tärkeänä, ettei ne osaa kaffia muuten keittääkään. Meidän isä oli tuolla Puulaakin hommissa Sisä-Suomessa. Ne meni yhteen taloon keitä tähän kaffia maksuneesta emännällä. Niin se emäntä oli puistellut töntöjä ja sanoi, että kyllä hän loisi kaffeja ja sokeria, mutta kun ei ole sikuria, niin ei hän pysty keittämään kaffia. Eikä ymmärtänyt raukkatta sitä kaffia, ilman sikuriakin pystytään keittämään. Mutta kaikkia sitä sitten kuulee. Kuka on sitä nyt sikurilla kaffisappilaisi? Ei sukaan meidän kylällä ole sikuria käyttänyt enää kukaan moneen vuoteen. No ei oo. Ei meillä ainakaan. Kyllä niitä on juttuja. Kesällä oli meillä uittopomon kortteeri ja se kertoi, että uittosakki meni yhteen torppaan kahville. Siinä torpassa oli vain yksi lehmä ja sekin oli ummessa. Miesten juojessa sitten alkoi kahvimaito arveluttavasti vähetä. Emännällä oli pieni lapsi kamarissa, hän poikkesi sinne sitä lastahan ruokkia. Pomo oli ovenravosta huomannut, että se emäntä lypsi ihteeltähän maitoa ja toi sen pöytähän kahvimaitoa. Oi hyvä. Pomo sanoi, että hän joi kyllä kahvin mustana, mutta toiset pani kahvihinsa maitoa. Joka oikeastaan olisi kuulunut sille lapselle. Kyllä siitä oli sitten joella juttua piisannut. Tuossa taas kuulitte, mitä ne miehet meistä vaimoväestä puhuvat. Sitä ei tiedä, kuinka moni meistäkin on uittomiesten hampaissa. Ja yleensäkin miesten. Onpa niitä semmoisiakin typeryksiä, jotka puhuvat omista akoistahan. Joko haukkuvat tai ylemmäärin kehuvat. Kiitoksia oikein paljon. Kyllä tuo kahvi oli hyvä. Kiitos. Kahvi oli hyvä. Tiehän te. Parastani yritin. Olishan sen kolmannenkin kupin juonut. Ootko sä Eeva pannut mahatakut sekahan näihin villoihin, kun nämä on niin kovin klonkkisia ja kryynisiä. Ei nämä taho millään selvitä. En mä pruukaa sotkia milloinkaan villoja mahatakkuja. Mä paan aina ne erille. Ei niissä mahatakut ole seassa. Mutta miksei ne ole vanuttanut villansa? Lammasketat on niin korkeat, että lampahat on kuin saarnastoissa. Kohta lampahan päät katossa. Ja miehet ei ota kuulevihin korviin, vaikka mä niille muoltähänsä morkkaan sitä ketanluonnosta. Aina perustaa lampahista tuonta aivoista. Niin se on meilläkin. Lampahat huutaa katosta. Mitä? Ne mitään välitä lampahista eikä akoista. Mutta kyllä tarpeen aikana on molemmat hyviä olemassa. Joo. Ja jos sukan kantapäät on rikki, niin kyllä siitä morkataan. Ja eikä kukaan kumminkaan osaa korjata sukkia. Tuo Pitkäsen Hermannihan kuulemma osaa. Niinkö? Joo, sen on ollut pakko opetella, kun talossa ei ole tyttöjä ollenkaan. 7 poikaa vain niin kuin ennen Jukolassa. No semmosia miehiä, niitä pitäisi olla joka talossa. Kyllä se on vain turkiaa niillä, joilla ei ole itsellä lampaita. Mistähän ne oikein jälkeenkin kaikille saa? Sano muuta. Kyllä se on sitten hyvä asia, kun on leipä itsellä omasta pellosta ja sävin omasta navetasta. Että surku mun ainakin tulee niitä, joilla kaikki on hajennolla. Että ei sitä kyllä niin kiitollinen osaa olla, kun sitä Kyllä se olisi vain kuulkaa ahajasta täällä meidänkin kylällä, jos ei tuota Amerikkaa kuulkaa olisi. Sanosta muuta. Lähtihän sinne mennä syksynä meidänkin numerolta 5 poikaa. Ketä kaikkia sinne meni? No, Jokitalon Aapa ja Miina Neefferi ja Josuan Santeri.
Ja Mikko on Tuomas ja Pajala on Sepä. Olihan niitä 5. Kyllä niitä joka syksy aina joku on mennyt, mutta näin laumassa kyllä ei ole ennen mennyt. Kyllä sinne Amerikkaan pitää ruveta meidän tyttöönkin lähteen. Eli muutenhan meitä vanhoja piikoja on kohta koko kylä täynnä. Ei sunkaan tuo Kerttu vain pelkää, että hän jää vanhaksi piikoksi. No sitä se pelkää Kerttu. Ei sitä nyt vielä tarvitse kauhistua. En pelkää enkä kauhistu enkä kajei. Kyllä noille teidän päiville nyt kertiä. Ei, mutta kyllä meidän nyt pitää lopettaa, että pääsette tekin nukkumaan. Kiitoksia teille nyt kaikille oikein paljon. Kyllä tämä oli mulle iso asia. Ja jos joku teistä nyt tarvitsee sitten apua, niin älkää nyt se muakaan unohduttaa. Mielelläni mä tuun sitten vastavuoroisesti teitä auttaa. Kiitoksia nyt vieläkin. Ja kyllä on se ihana asia, kun pääsee taas Arvitin seinälle sinne Lemmenlulluun. Siellä se on se onnen aallokko ja sieltä on kotosi kaikki elämän ilot ja surut. Vai Lemmenlulluun pitää päästä. No ehkä sinäkin nyt tuohon ikähän on saanut olla jo tarpeeksi asti siellä. No kartatahan nyt vaikka koko yö perään, kun se on minusta kiinni. Voi jakaa noita teidän puheita. Oikein hirvittääkö kuuntelee? Vielä vuosisajan vaihteen tienoilla oli kotiteollisuutena valmistettu vaatetus kaiken arkivaatetuksen pohjoin. Vanhemmilla miehillä oli pyhävaattehetkin kotosta sarkaa. Harmahasen sarkahan pukeutuneen isäntiä näki juhullisaa markkinoilla kilpaajoissa. Naisilla oli nelivartisensa piikosensa ja päällyshamealta vilahteli pölkkykrantunen pompsi alushame. Se saattoi olla jopa 7 pietimen levyinen. Kaikkihin tähän kutomiseen tarvittiin lampahia. Siitä olikin joka talossa ja melkein joka torpassa ja mökissä.